Hello, se on Jeesmies 00. Tänään aion tehdä tällaisen aloitusvideon kanavalle. Ja tässä olen minä. Tässä on mun skin. Ja niin videoita, mitä mä aion tehdä, on mä meinaan tehdä tutoriaaleja, Redstone tutoriaaleja ja Terraria moddaustutoriaaleja. Ja ne molemmat englanniksi ja suomeksi. Ja muut videot pelkästään suomeksi. Ja sitten myös muita videoita, luultavasti exittiä tai tekittiä, jos ei lägi niin hirveän paljon. Ja Exipelin kanssa jotain mäppejä ehkä. Ja tässä on tää mun Sermus spawni nyt tällä hetkellä, koska mä en ole hirveästi täällä tehnyt mitään. Ja vielä niin mä meinaan tehdä sellaista minipeliä nimeltä Amateur Astronauts, minkä mä oon keksinyt. Ja mä meinaan siitä tehdä sitä videoita. Ja sen tekemisestä ja sitten Minecraft Pocket Edition videoita myös. Niitä ehkä useammin. Ja joo, se taisi olla siinä, jos täällä ei muuta oo, niin se on sitten siinä, eli moikka! Niin, ja jäi sanomatta, että aion myös tehdä Terrarian Let's Playtä.